Ja musta kun ette dokumenttafilma Nubbi muistella Niljas Holmbergas ja tämän naamalla suojalatset. Ja mun aina on, että Niljasla oktolai suojalatseen ja ailohas Nubbi ja tästä jos min lottit. Tällä maittain suojalatset ja tämä on mun on tein laktaan oktiiseen tahla tästä dokumenttalle. Sähtä vain niin muualla liikustavan. Ja tästä nuppidokumenttalla Suoma säämme Suoma. Ja tämä muistella suomalaisen kehällä färren ehkä taavais. Ja te iskät pirke, minkä on suomalaisen. Ja katsot, orot saa jäitumaan minun puuresta ehkä. No, jos minä mietin tämän Suoma säämme Suoma dokumenttaa, niin minä sanon tahkan tämän hirma kuhkä. Ja ruudataa. Juhtsen tässä on oitsen tarjaa ja taiktankin ruutalan kartan kievahti tjöhpi päällekkäin. Nyt mun hiistä soitseni maiti, mun voitin miettää tämän ONR-kieltä ja parakan Oulu puhnufta. Mutta mun on häälitän, että tämä filma kalli käy viimaa valmistuva, että on uu kuhkä ja nullan kuhkä ätjänä tänne. Että Loossa homma lämmäsen ja kerken jo vuellään ehkä tässä ofta kaska, mutta lihkus musli ofta sparko kuin Joonas Saari, se on mun ja vähän fitnä tälle faarta tässä luopas. Ja tämän nuppi, tämän suojallat filma, tällä on tahkan ämpunut olema filma tahkki, että tällä nuhtaan Joonasin ruuhtatemme taas. Ja Tanin lämmäsen on ollut äälekin, että kun lämmäsen chilkasta, että tasalla ruuhta. Vaikka haluan tästä, jos tämä ruuta ei haakkaan ja kiehtää challin. Täällä jo ehkä häven ulossa, että jo ehkä häven määrän, että menisi aika kuin kohta ja filmaa. Tästä olen tahkan musiikkavideo, minä olen mulla taapun mua räskä ja tahti. La muu ima hutkossa CD-asta pihtä ja taas mä en Iljas Holmberg tästä laulunan pihtä. Ja täällä mun on Joonas Saari vuostas musiikkavideo. Mä en mei tahke ja mä mielestä shantan kalpo erre. Tässä mä oon faarus. Ootan mä kätin Kevin Francis, että nuora chaps pojaa.